Moi! Tehdään semmonen perushelppo pien kuntopiiri. 7 liikettä tulee kaiken kaikkiaan. 10 toistoa per liike. Ensimmäisen on kyykky, toisena etunojapunnerus, kolmantena selänojennus, neljäntenä on mahapuristus, viidentenä on lantionnosto, kuudentena on ristivenytys ja seitsemäntenä on kylkipunnerus. Okei, ja mennään. Aloitetaan kyykyllä. Hyvä. Ja siirrytään etunojapunnerukseen. Hyvä. Ja siitä mennään selän-ojennukseen. Hyvä. Ja sitten siirrytään mahapuristukseen. Hyvä. Ja sitten siirrytään lantionnostoon. Ja siitä siirrytään ristivenytykseen. Hyvä. Ja viimeisenä kylkipuristus. Hyvä. Siinä oli 7 perusliikettä. Nyt tehtiin 1 kierros, eli toistoa tuli 70. Ihan oman kunnon mukaan miten jaksaa, niin kierroksia voi tehdä ihan vaikka 1-3. Pari kertaa viikossa kun jaksaa tehdä, niin varmasti alkaa kuukauden kuluessa huomaamaan, kun alkaa lihaskunto parantua ja liikkeet alkaa parantumaan. Ja muutenkin alkaa helpottamaan. Hyvä, kiitos.